Niin, ystävät, armoa ja rauhaa teille kaikille. Rauhaa. Oli todella mukava ja mielenkiintoista tulla tänne pihatemppeliin. Ja meitähän on täällä yllättävän monta. Niin. Ja tuossa kun kuuntelin, kun nämä ystävät lauloivat sellaisenkin laula, joka hebrean kielellä oli niin, että Hevenu Saalom Alehem. Mm. Niin aikoinaan Emijärvellä vieraili romaaniveljet ja he lauloivat juuri tätä laulua. Hevenu Saalom Alehem. Ja siellä oli eräs vanha täti mukana siinä kokouksessa ja tykkäsi tästä kovasti. Ja kun veljet tulee seuraavaan kerran vierailemaan Emijärvelle, niin tämä ikääntynyt sisar tulee kokoukseen ja menee kohta veljien puheille ja pyytää, että veljet, laulakaappas vieläkin se laulu, että he veivät mun sanomalehden. Joo. No veljet, tietysti laulu. Mulle kävi ystävät nyt sillä tavalla, niin kuin aikoinaan, siitä on pitkä aika, olin Petäjän vedellä pitämässä kokousta ja juuri olin noussut seisaalle ja laulanut ja aloitin puheen, niin Jumalan henki laskeutui minun päälleni. Ja heti näin siinä välittömästi, kun hiukan myöhästyneenä eräs mies tulee kokoukseen. En ollut muistaakseni nähnyt tätä miestä koskaan aikaisemmin, mutta Jumalahan tuntee meidät kaikki. Siinä kun mies sitten tulee sinne saliin ja katselee istuinta, niin Herran henki sanoi minulle selkeästi. Tällä miehellä on vaikea sydäntauti. Mutta minä parannan hänet tänään tässä tilaisuudessa. Ja sinun pitää kutsua hänet ensimmäisenä tänne esille ja siinä jo todeta, että ystävä, sulla on vaikea sydäntauti. Minä tein työtä käskettyä ja tämä mies tulee eteen ja kysyin, onko asia näin. Kyllä se näin on. Minulla on 9 eri sydänlääkkeet. Ja ajatelkaa vielä sellainenkin tilanne, että kun he lähtevät yhdessä vaimon kanssa hengelliseen kokoukseen silloin sunnuntaina, niin vaimon tekee mieli mennä Jyväskylään kokoukseen ja miehen tekee mieli tulla Petäjäveden kokoukseen. Mies vie vaimonsa Jyväskylän kokoukseen ja itse sitten ajaa tuonne Petäjävedelle. Se oli Jumalan johdatus hänen kohdallaan. Ja kun hän tulee siihen eteen ja lasken käden hänen päälleen Jeesuksen nimessä, niin Jumalan voima tulee ja koskettaa ja mies kaatuu lattiaan. Meni joitakin aikoja. Hän lähettää minulle kirjeen, jossa on myöskin lääkärin todistus mukana. Tämän tapauksen jälkeen lääkäri oli tutkinut häntä ja sitten todennut lääketieteellisesti, miehen sydän on parantunut täysin. Ja lisää vielä, että teidän sydämenne on niin kuin pienen pojan sydän. Ja ottaa kaikki lääkkeet pois. Ystävät, kun tuossa istuin, niin Jumalan henki sanoi, täällä on ainakin yksi, jolla on vaikea sepelvaltimotauti. Ja Herra tulee ja koskettaa. Kun sinä tulet terveeksi, niin lupaatko kertoa sen Jumalan kunniaksi jossakin tilanteessa? Ei minua tarvitse mainita, ja tuskin paljon muitakaan. Mutta mainitsi, että Jeesus ilmestyi ja Jeesus paransi. Ja nyt minä alan teille saarnaamaan. Jaksatteko te vielä istua ja kuunnella? Joo. Sä muuten laulat kauniisti. Täytyy sanoa, että sulla on kirkas ja puhdas ääni. Olispa minullakin, mutta onhan mulla jo ikä jo niin paljon, että sammaloituuhan tässä kaikki pikkuhiljaa. Mutta mulla on sellainen oikein hyvä aihe. Mulla ei nimittäin koskaan huonoja aiheita. Silloin kun mä otan Raamatusta. Niin. Ja tämä aihe löytyy Jaakobin kirjeestä, sen 5. luku ja 11. jae. Ja kuuluu näin. Herra on laupias ja armahtavainen. Eikö kukaan uskalla sanoa, että aamen?
Se ei muuten ole syntiä edelleenkään, jos sanoo aamelle. Niin. Herra on laupias ja armahtavainen. Amen. Ja ajatelkaa, minä saan tällaisesta Herrasta puhua tänä päivänä teille. Jos tutkimme hiukan, mitä sana laupias tarkoittaa, niin sana tarkasti se tarkoittaa rakastava, armahtava, armahtavainen, hyvä sydäminen, säälivä ja lempeä. Voiko parempaa Herraa olla, kun on tällainen Herra ja tällaiset ominaisuudet? Ja uskaltaisin väittää, jos meidän Herramme ei olisi tällainen, meistä olisi yksikään täällä ainakaan uskossa ja ylistelisi ja kiittelisi Herraa. Mutta kun Herra on hyvä, Herra on hyvä, niin siksi mekin olemme päässeet tähän uskoon sisälle ja olemme saaneet vastaanottaa tämän Jumalan laupeuden. Me syntiin langenneet ihmiset, sairaat kärsivät ja moninaisten asioiden tarpeessa olevat ystävät. Meillä on lupa huutaa avuksi Herraa. Meillä on lupa rukoilla Jumalaa. Ja minä uskon niin, että kun tämä kokous on suunniteltu, ilmoitettu, niin monet teistä olette rukoilleet tämän kokouksen puolesta. Totta kai, se on selvä asia. Me haluamme tehdä tätä Jumalan valtakunnan työtä rukouksen hengessä. Ja silloin se kantaa hedelmää. Nimittäin sanotaan jo tuolla ensimmäinen Mooseksen kirja, 4. luku jae 26. Seetillekin syntyi poika ja hän antoi tälle nimen Enos. Tuohon aikaan ruvettiin huutamaan avuksi Herran nimeä. Ja niin kuin tiedätte hyvin, kaikki Raamatun ihmisten nimet, paikkakunnat ja monet muut nimet, ne pitää aina jotakin sisällään. Ja niin tekee tämä Enos-nimikin. Enos-nimi tarkoittaa suomeksi käännettynä inhimillinen, raadollinen, avuton ja kuolevainen. Kuka se tällainen on? Sinä ja minä. Me kaikki olemme tällaisia. Silloin alettiin huutaa avuksi Herran nimeä. Ajatelkaa ystävän, kuinka paljon on niitä ihmisiä, jotka tämän parin tuhannen vuoden aikana, kun on evankeliumia julistettu eri puolilla maailmaa, ovat avuksi huutaneet niin kuin Seeti aikoinaan. Tämä Enos aikoinaan ja ovat saaneet avun Herralta. Ja kun me tiedämme pyhästä kirjasta, että Jeesus on sama tänään, eilen ja iankaikkisesti, niin miksei täälläkin voisi tapahtua Jumalan ihmeitä? Eikö niin, ystävät? Aivan yhtä lailla, koska Jeesus elää. Raamatun sanaa ei ole peruutettu eikä vedetty takaisin. Jumalan henki on täällä, on läsnä ja Kristus on sama. Niin silloin voi tapahtua aivan samoja asioita. Jotkut voi katsoa, että mikäs tuo niemla, kun tuo toinen käsi on musta. Tässä ohimennen voi sanoa, että oli Norjassa ja menin kalaan ja kaaduin siellä ja silloin katkesi käsi tästä ranteesta. Mutta eiköhän se siitä. No niin. Siellä Hebrealaiskirjeen 4. luvussa jakeessa 16 on kirjoitettu. Käykäämme siis rohkeasti armon valtaistuimen eteen. Miksi? Että saisimme laupeuden. Ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Meitä on täällä suuri joukko, jotka olemme tehneet juuri näin, niin kuin Raamattu kehoittaa ja opettaa. Me olemme käyneet rohkeasti tai ihan pelollakin tämän armon istumme eteen, jotta saisimme laupeuden. Ja me saimme laupeuden. Tiedättekö, ystävät, mikä on suurin Jumalan laupeuden teko? Se ei ole parantuminen. Se ei ole kuolleesta herääminen, vaan se on joku muu. Ja nyt minä sen luen, mikä se on. Ylistetty olkoon meidän Herramme, Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä.
suuressa laupeudessaan hän on Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Tämä on Jumalan suurin laupeuden teko syntiin langenneelle ihmiselle. Kun ihminen tulee siihen päätökseen sisäisessä maailmassa, omassa itsessään, minä olen syntinen ja olen kadotukseen matkalla. Silloin syntyy todellinen halu ja tarve, minun pitäisi saada synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja kun tältä taholta lähdetään liikkeelle, niin näin tapahtuu. Kun ihminen sydämessään nöyrtyy ja huutaa avuksi Herraa, niin silloin Jeesus ilmestyy hänen sydämeen ja antaa kaikki synnit anteeksi. Täydellinen anteeksi antaminen. Jopa niin, että sen jälkeen Jumalakin tässä asiassa menettää muistin, hän ei enää muista. Se on niin täydellinen. Hän ei näe niitä enää. Se on niin täydellinen. Ja niinpä sanotaankin Raamatussa, hän, joka voi täydellisesti pelastaa. Mutta eikö ystävät niin, vaikka pelastus Kristuksessa on täydellinen, niin me uskovaiset emme ole täydellisiä. Onko tämä loukkaavaa nyt? Ei ole. Eikä edes nöyryyttävääkään. Näinhän se kuiten on. Elia sanoi, että sanotaan Eliasta, hän oli yhtä vajavainen kuin mekin. Ja hän rukoili ja rukoili ja Jumala ilmestyi. Minä olen kuulkaa tässä vanhemmalla jällä, niin ei se vanhus kukaan, niin ei se niin surkia ole niin kuin jotkut sen maalaa. Ei kerta kaikkia ole. Minä olen tykännyt olla vanha mies. Niin. Ja saadaan vielä yhdessä vaimoni kanssa kiertää ja kulkea. Nyt se on oikein, aina se on ollut tarpeellinen, mutta nyt se vasta onkin, kun näin oikein pystyy ajaa. Niin mä olen iloin nyt vanhuudessaan tästä asiasta, että hän voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen tykönsä tulee. Ja tämä on kukaan niin valtava asia, että joskus minä herään siihen, kun minua naurattaa yksin. Niin, tämä on niin valtava asia, kun todella tämä on totta. Jokainen syntinen ihminen, joka tekee parannuksen ja haluaa pelastua ja tulla uskoon, niin Jeesus pelastaa, ei vain nipin napi jotenkuten, vaan täydellisesti. Aamen. Siksi me olemme iloisia ja onnellisia, vaikka me täällä ajassa koemme ja saamme yhtä ja toista, mutta Herra on kuitenkin uskollinen. Tässä kehotettiin, että käykäämme siis armon valtaistuimen eteen. Joku voi ajatella. Voi kun minä tietäisin, missä on se armon valtaistuin, niin tukka suorana minä menisin. Kuule, se on täällä, meidän keskellämme. Hänet, roomalaiskirjan 3.25, hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi, siis Jeesuksen Kristuksen. Ei kenelläkään muulla ole valta maan päällä antaa syntejä anteeksi kuin ainoastaan Jeesuksella, Kristuksella. Jeesus sanoi, että Isä on antanut minulle kaikki vallan. Mutta sitten hän sanoo, minulle on annettu valta maan päällä antaa synnit anteeksi. Joten on aivan turha rukoilla kuolleiden puolesta. Se on ihan turha. Täällä ajassa tämä on sitä varten, että me syntiset ihmiset teemme parannuksen, tulemme Jeesuksen luokse, pelastumme, uudesti synnymme ja olemme sen jälkeen sitten Jumalan lapsia. Amen. Ja tämä armoistuin, niin kuin täällä olemme jo kuulleet, kuulkaa, kun olen saanut saarnata yli 50 vuotta, käydä eri maissa, niin kaikkialla Herra on sama. Olen nähnyt, kuinka riivaajatkin pakenee, kuinka henkivaltojakin täytyy lähteä. Olen ehkä kertonutkin, joitakin, ei sitä monta vuotta ole, kun tulee nuori mies käymään kotonaan. Äiti soittaa, uskovainen äiti soittaa, tulisitko käymään meillä, kun minä pyydän sen pojan, sillä on jotain asiaa ja vaikeuksia. Ja sellainen vaikeus oli, että kun poika asui jossain toisella paikkakunnalla yksin, ja kun hän illalla sitten sammuttaa valot ja käy nukkumaan, niin ei siitä tullut mitään. Valot pelaa vilkkuu ja kaikenlaista meteliä on, kuulkaa, suoraan sanottuna pahat henget alkoi temmeltää, kun pimeys laskeutui. Ja nyt äitillä on hätä pojastaan. Ja menin sitten eräänä lauantaina, tuo poika tuli sinne kotiin.
Ja minä kysyin, kerropas mulle nyt ihan avoimesti, mitä kaikkea tämä on. Ja kuulkaa, ei se niin mukavaa kuunneltavaa ollut. Mutta sitten laskin kevyesti käteni, ojensin tätä nuorta miestä kohti. Ja minä nuhtelin Jeesuksen Kristuksen nimessä, kaikki perkeleen vallat ja pimeyden voimat väistyvät sinun kodistasi ja sinun asunnostasi. Ei ole montaa päivää, kun soitin eräälle ystävälle, joka tuntee nämä ihmiset. Hän sanoo, poika on edelleenkin terve, taikka vapaa näistä henkivalloista ja voimista. Minulla on useita tällaisia tapahtumia. Kuulkaa, tämä vain osoittaa sitä, että Jeesuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kun Jeesus nousee ylös kuolleista, niin hänestä sanotaan, hänellä on kaikki valta. Hän on väkevä ja voimainen. Ja sitten sanotaan Jumalasta, Jumala on alistanut kaikki vallat ja voimat Jeesuksen Kristuksen jalkain alle. Ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle, pääksi seurakunnan. Kyllä seurakuntaa tänään potkitaan, kyllä piru pitää sitä huoleen, en sano yhtään sen nätimmin. Nyt on seurakunnat helteissä. Nyt on seurakunnat vaikeuksissa. Nyt tarvitaan niitä miehiä ja naisia, jotka rakastaa Jumalan seurakuntaa. Jotka saarnaa Jumalan seurakunnalle. Tästä selvitään. Herra on voittaja ja Herra on seurakunnan pää. Ei tätä niin vaan nujerreta. Me olemme Kristuksen papistoa. Olemme Kristuksen armeija. Ja se on ainut armeija, mikä voittaa täällä. Halleluja. Joo, meidän kenraalimme ei ole kukaan muu tahansa kuin Jeesus Kristus, Jumalan poika. Halleluja. Hän on sellainen, että hän kantaa ylistää ja palvoa. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi. Nyt sanotaan tästä Jumalasta. Miika 7 ja 18. Hänellä on halu. Mihinkä? Laupeuteen. Ajatelkaa, Jumalasta voidaan sanoa, hän tuntee joka kerta mieli hyvää, kun hän saa tehdä jollekin laupeuteen. Ja täälläkin on paljon kohteita, joilla Jumala voi tehdä tässä ja nyt jotakin laupeuden tekoja. Koska hänellä on halu laupeuteen. Ja vaikka me elämme lopun ajoissa, ja vaikka tämä seuraava raamatun kohta löytyy valitusvirsistä, niin siellä sanotaan tällainen valtava ilouutinen. 3. luku ja 22. jae. Hänen laupeutensa ei ole loppunut. Kuulkaa, ei täällä loppuja tarjoilla. Että kohta on kaikki kortilla tai ei saa elää ollenkaan. Sitähän ei tiedä, miten tämä maailmantilanne menee. Voi olla, että on kortilla ja voi olla, että kaikkia ei enää saadakaan. Ja tuskin on enää paluuta takaisin niihin päiviin, joissa oltiin joku aika sitten. Mutta ystävät, minä haluan jossain mielessä varoittaa teitä, rakkaat siskot ja veljet, kun elämme nyt vaikeassa ajassa, niin älkää antako sielun vihollisen täyttää teidän ja meidän sydämemme näillä vaikeilla asioilla. Vaan saakoon meidän sisimmässä kirkas elävä toivo, me olemme marssimassa kohti taivasta, ihan kaikista Jumalan taivasta kohti. Niin. Ja Herra on luvannut auttaa jokaista meitä. Tämä kuuluu ja sisältyy siihen täydelliseen pelastukseen, jos me vaan riipumme hänestä kiinni. Hänen laupeutensa ei ole loppunut. Tiedättekö, mikä on ihmiselle, ja voidaan sanoa, että uskovaisuuden parasta matkaseuraa? Joku voi, että no, se on tuo naapurin vaimo tai naapurin isäntä tai joku muu sukulainen. Miksei näinkin? Minäpäs luen. Ketkä nämä ovat parasta matkaseuraa? Salmi 23, jae 6. Sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikana. Voiko olla tämän parempaa matkaseuraa? Ei mikään jähmettynyt, kuollut, kylmä, vaan sula, laupeus ja hyvyys seuraavat minua. Kyllä Herra on väkevä ja Herra on voimallinen.
Herralla on tänäänkin suuri into ja halu, niin kuin sanoin, tehdä jollekin laupeus. Jos täällä on yksikin ystävä, joka et ole saanut tätä maailman suurinta laupeuden tekoa, jonka vain Kristus voi tehdä, uudesti syntyminen, niin tänään se on mahdollista. Tänään se on mahdollista. Kyllä mä tiedän sen, että kun minultakin nyt kuoli tässä aivan hiljattain, niin kuoli vanhempi sisko ja sitten pikkusen vanhempi veli. Veli ei ole vieläkään haudattu. Ja kun meitäkin on 11 lasta ollut perheessä, niin eivät kaikki ole tulleet uskoon. Me olemme kyllä sisarina, jotka olemme uskossa Jeesukseen, vuoron perään tehneet selväksi, että ihmisen täytyy tulla uskoon. Niin kuulkaa, siellä vaan vedota, että kyllähän minä olen melkein lapsesta lähtien ollut uskossa ja kaikkia muuta se elämä on ollut. Kyllä mä sen tiedän. Enkä minä ole koskaan mitään niin kovin pahaa tehnyt. Ja minä kuulun sinne ja sinne, niin kuin eräskin vanha mies oli joskus näissä kaupungin viroissa virkaa tekevä mies kauhealla. Niin minä kysyin, että kuule tuota niin, etkö halua antaa elämäsi Jeesukselle? Ei sitä pitkäaikaa. Niin hän sanoi, että kuule, se riittää, kun mä oon veroni maksanut, niin kyllä se riittää. Ja yksi toinen vanha mies sanoi, mä olin nuori evankelista, oli Muoniossa vierailemassa. Meni sairaalaan katsomaan, tapaamaan tätä vanhaa miestä, joka makasi sängyssä. Kohtahan minä totesin, ei tällä miehellä enää pitkä aika olla täällä ajassa. Kysyin, haluatko antaa elämäsi Jeesukselle, saada syntisi anteeksi? Mitä vastasi tämä vanha sairas mies? Kuule, en minä tarvitse sellaisia. Minä ole koskaan mitään pahaa tehnyt. Ajatelkaa. Ja näitä on Suomessa vaikka kuinka paljon. Ne vetoaa yhteen ja toiseen. Ja mikään näistä ei voi ihmistä pelastaa. Pelastus on vain Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja siksi minua siunasi täällä, että täällä on vielä tämä aito, oikea, hyvä henki. Täällä kerrotaan Jeesuksesta, täällä lauletaan Jeesuksesta ja ollaan välittämiä. Toki missä se on se ikääntynyt sisar, joka laulaa äsken, niin kerta kaikkiaan, niin kyllä mä ajattelin, että kuinkahan meikällä mitä laulaa 90, jos on vielä elossa. Niin. Jumala, joka on laupeudesta rikas, hän on rikas ja hän on rikas antaja kaikille niille, jotka hänen nimeänsä avuksi huutavat. Ja meillä ihmisillä on lupa huutaa avuksi Herraa, eikö niin? Mehän olemme kaikki huutaneet, mikä missäkin asiassa. Ja olemme saaneet varmasti Jumalalta avun monissakin asioissa. Minäkin tiedän monia tapauksia, jotka ovat tulleet esille. Silloin kun oli se, muistatte varmaan se ylivainiolaisuus. Silloinhan oli oikeastaan Suomessakin niin oli herätystä. Jopa kapakoissa ja kaikissa paikoissa niin miehet pienissä kännissä puhui niilosta, ylivaniosta ja näistä uskonasioista. Ja kuulkaa, oli se merkillistä aikaa. Oi kun minä olen sitten rukoillut, että Jumala anna vieläkin vielä vaikka väkevämpi aika. Silloin oli nuori mies, evankelista. Niin se oli aivan varma, kun johonkin lähti pitämään kokouksia, että ihmisiä tulee uskoon, mutta ei tiennyt montako tulee. Ja väkeä oli. Voi hyvää tavaton, kun sitä oli väkeä. Ja oli, sitten kerrankin oli Ruotsissa, niin minusta se oli aika semmoinen sekava henkinen kokous ja oikeassa mielessä se ja vähän meteliäkin oli. Ja minä pikkusen pelotti, että kun mä huomasin, että siellä on sellaisia ensikertalaisiakin hienoja rouvia kuuntelemassa, että nuo ei varmaan ole uudesti synnyt. Mitähän nuo oikein tykkää? Ja minä menin ja kysyin. Kun on tällainen välitön, niin on välitön. No mitä sä olette tykänneet? On ollut hieno kokous. Niin, ette vaan saanut rukoilla heidän puolestaan. Kuulkaa, ei ihmiset yleensä karttaisi sitä, vaikka siellä on jotakin sellaista, jos siellä on Jumalan henki. Mehän olemme kuitenkin parhaimmillaankin, me olemme vajavaisia. Ei sitä mihinkään pääse.
Jos joku sanoo, että minä olen muuten lähestulkoon täydellinen, niin pitäisi tehdä melkein niin kuin arvo, ei se arvo ylppö, kun mikä se oli? Aarne ylppö. Ehkä te monet muistatte sellainen. Jumalan miehen. Kun joku nuori mies innostui kuule kehumaan kokouksessa itseään. Niinhän tämä vanha Herran palvelija, kuka malttanut olla, hän rupesi huutamaan, että lihaa, lihaa, lihaa. Ei nykyisin talotetaan ulos, jos aletaan huutelemaan. En tämä yleensäkään pidä siihen, että ruvetaan kesken kokouksen puhujalle huutelemaan. Mutta, älkää varoitko mulle huutamaan. Mä lähden kohta kotiin täältä. Mutta se, että Jeesus on täällä tämän laupeuden Herra. Ja kun me tiedämme sanasta, hän niin mielellään tekisi laupeutta, jos vaan löytyisi sellaisia ihmisiä, joille hänen laupeutensa, hänen apunsa kelpaa. Olisiko vaikea nousta seisalle? Minä muuten päätän tämän koko tähän. Ja sinä, joka sairastat tätä sepelvaltimotautia ja on siihen lääkitys ollut jo pitkään, niin älä katso siihen sairauteen, äläkä lääkkeisiin nyt, vaan kohota katseesi Jeesukseen. Ja ala ylistää elävää Jumalaa. Hän tulee koskettamaan sinua. Ja minä uskon, että ei ainoastaan vain sinua, vaan Jeesus, joka on täällä laupeuden Herra, hän haluaa tehdä muillekin laupeuden. Kuinka moni tarvitsee Kristuksen laupeuden tekoa tänään? Nostakaa käteen. Pidetään kättämme ylös. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että sanasta saamme löytää sen tosiasian. Meillä on lupa ja meillä on oikeus tulla armon istuimen eteen. Ja ihan rohkealla mielellä, että me saisimme laupeuden ja löytäisimme armon oikeaan aikaan. Herra, kiitos, mitä olet tehnyt eri puolilla maailmaa. Armossasi ja rakkaudessasi. Kiitos Jeesus, mitä nyt täällä tapahtuu, tässä telttamajassa, telttatemppelissä. Sinä liikut meidän keskellämme pyhyydessäsi ja valtasuuruudessasi. Herra, me tunnustamme, sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kiitos, että et ainoastaan paranna tuo sepelvaltimon sairauden, vaan kosketat, Herra, muitakin sairaita ja kärsiviä ihmisiä. Ja täällä jossain Jumalan henki koskettaa. Ota vastaan uskossa Jumalan vetelä kosketus. Halleluja. Kiitos, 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 Jeesus. Sairauden voimien täytyy väistyä, sillä parantaja liikkuu keskellämme. Hän, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ystävät, rohkaiskaa sydämenne. Avautukaa ylistämään ja kiittämään Jumalaa. Jumalan virrat virtailee täällä. Herra uudista ja täyttää pyhällä hengellä, tulella ja voimalla.